Niin, moi vaan kaikille. Se olisi MLG-tubettaja täällä. Ja tänään olisi pientä ilmoitusta. Eli 27. maanantaina tulee video. Se on Superparkista. Me mennään silloin Superparkkiin. Ja jos näette, saa antaa fanipostia. Jos ette näe, niin laitan alas osoitteen, mihin voi lähettää fanipostia. Ja tosiaan, kohta näette yhden jutun. Se olisi moi moi. No niin, tommonen paita mulla tulee olemaan. Siinä lukee näin. Videsir de la mer 4, mitä lie. Se on valkoinen ankkuripaita. Seuraavaksi host. Se on tommoset. Siellä on sivulla tommonen valkoinen mustat taskut. Ja. Jos näette mut siellä, annakaa ihmeellä fanipostia. Ja osoite fanipostille löytyy täältä. Joten mitähän mulla on vielä? Mulla on tämmöset mustat sukat. Mä hengaan yhden tai kahden pojan kanssa. Kummallakin on käppi. Mulla ei koskaan ollutkaan. Sille kävi vähän hassusti. Se meni vähän rikki. Koirapurisen. Kattokaa tätä. Koirapuri tosiaan sen järkeä. Se on täällä. Laitan myös kahden toisen MLG-tubettajan linkki tänne sen osoitteen. Heillekin saa antaa fanipostia. Eli fanipostissa saa olla tikkareita, karkkia, kirjeitä, jotka olet videolla. Ja ei tätä mulla ole muuta. Se olisi. Etkö näetkö? Aika, milloin me lähdetään, on joskus aamulla. Siitä ei ole. Se on leikkaus. Kisailu tulee kohta puolin. Ja. Kisailussa tulee kysytyt kysymykset. Lähettäkää fanipostilla vastaukset. Ja niin. Eikä mulla tässä ollut muuta. Että se olisi moi.